pitkästä aikaa YouTubeen. Täällä on yli vuosi viime videosta. Jos joku nyt sattuu pelkästään YouTubeen seuraamaan eikä mitään muita somekanavia, niin tässä on maaliskuussa avattu uusi 10.8 myöskin Jyväskylän keskustaan ja mä voin tähän laittaa seuraavaksi pienen mainosvideon siitä. Ja mennään nyt tuohon uudelle salille treenaamaan, selkäojentajareeni. Ja katsotaan, mulla on tämmönen uusi Roden mikki nyt käytössä, niin katsotaan, jos sais vähän voice overia salilta. Eli samalla voi vähän puhua tuosta treenistä ja kertoa, että miksi tehdään mitäkin. Mut seuraavaksi salilla. Niin, eka liikkeenä tuettu T-soutu. Tää on nyt uusi laite salilla. En oo kertaakaan kokeillut vielä painon kanssa, mutta haetaan vähän painoja. Tässä on hyvä, kun tää pitkä rintatuki verrattuna tuohon toiseen esimerkiksi, niin tää ei paina yhtään rintakehää. Ainakaan vielä. Ja oon siis testannut tätä laitetta kyllä aikaisemmin, en ihan sokkona näitä ostaa, että on tiedossa, että on kyllä hyvä laite. Joo, pikkusen kevyempi taitaa ollut kuin tuo toinen T-soutu. Mulla on siinä ollut 62 vai 63 kiloa, niin tää tuntuu pikkusen kevyemmältä. Jep, lähdetään tuolla 60 liikkeelle. Ihan ehkä aavistuksen kevyen tuntunen, mutta saa ollakin tälleen alkuun, kun totutellaan uuteen liikkeeseen. No niin, otetaan uusiksi. Tuossa oli äsken, kuvasin jo videoa, mutta tuli puhelu kesken, niin se katkesi se video ja poistui tietysti kokonaan. Eli oteleveys tommonen, vois sanoa, että semileveä. Ei tarvi ihan täältä ottaa kuitenkaan kiinni minunkaan, vaikka on pitkät kädet. Tosta riittää. Se on tommonen keskiselä, yläselä, soutu. Tosi hyvä perusliike. Hyvä venytys. Sitten toinen setti. Tässä on hyvä verrattuna tuohon toiseen, kun tää on niin lähellä tää tuki, missä tää lepää tää tanko, niin ei tarvitse vetää tuota 30 sentin päästä sitä. Ihan tosta vaan nostetaan pikkusen ja tohon.
Sitten on toisena liikkeenä ranskalainen punnerus ihan tommosella mutkatangolla. Ja tosiaan selkäojentajatreeni. Mä tykkään tehdä sillä, että ei ole niinku samaa lihasryhmää peräkkäin kahta liikettä. Nyt ei sinänsä isoa merkitystä ole, mutta mä tykkään tehdä sillä, että on niinku vuorotelle esimerkiksi selkäojentaja. Sitten sama jos on vaikka jalkatreeni, niin etureisi liike, sitten takareisi liike, jne. Ja sitten kolmas reeni mulla on rinta, olkapää, hauis. Niin siinä on samalla lailla, että yksi liike rintaa, yksi olkapäätä ja yksi hauista. Ja sitten taas sama ralli jatkuu. On pikkusen lämpää ojentajille. Vitoset lisää, niin ollaan aika lähellä sarjapainoa. Tai siis ollaan sarjapainossa. Mä tykkään träkätä oikeastaan melkein kaikki liikkeet. Että tulee niinku pientä progressiota, sitten vähintään pysyy samassa reenistä toiseen. Ehkä jotain vipunostoja tai jotain yhden käden pushdownia, niitä mä en nyt niin tarkkaan katso, mutta kaikki isommat liikkeet. Tääkin nyt on kuitenkin semi-iso liike. Sitten toinen setti samalla painolla. Ja oletettavasti vähemmillä toistoilla. Ja lippis pois. Mä tykkään tässä tuoda tonne pään taakse sen ja sitten niin loppuasento ei tässä vaan tossa. Niin on semmonen jatkuva jännitys lihaksella. Eli tuolta hyvä venytys. Stoppi. Ja sieltä. Voi ottaa promo-video vähän. Sitten on toinen selkäliike. Eli tuo eka oli tommonen keskiselän soutuliike. Nyt on tommonen ylältä veto ja pikkusen enemmän tonne latsille painottuu tää. Haetaan vähän paineen, että yksi kova selkäliike jo alla, niin ei nyt hirveästi lämmitellä tarvii, mutta pikkusen kuitenkin. Joo, oikein.
Se on riittävästi. Ysi-kasi sarjapaino. Ja selkäreenissä, niin kuin yleisestikin muissakin lihasryhmissä, niin nyt ihan täysin pysty eristämään mitenkään pelkästään yläselälle tai pelkästään latsille, mutta vähän sitä voi suunnata kuitenkin. Niin tuo eka selkäliike oli leveältä ja kyynärpäät auki, niin tää on nyt sitten ylältä ja kyynärpäät kiinni kroppaan tuohon niinku kropan sivulle. Niin 2 hyvin erilaista selkäliikettä. Muistin sarjapainon väärin, se ei ollut 98, vaan se oli 89. Eli tossa on 87 ja pari kiloa lisää. Tää on mun valmennettavalle tuttu systeemi painopakkalaitteessa, niin mini-progressiolla eteenpäin. Eli toi viimeksi on tullut 9 ja 8. Nyt on suht tiukka dieetti menossa, niin hirveä progressio on jo odotettavissa. Niin jos se olisi vaikka 9 ja 9 tällä, niin se olisi jo todella hyvä. Näillä treenivuosilla kun dieettaa, niin aika turha olettaa mitään hirveätä kehitystä dieetin aikana, että enemmänkin tavoitellaan, että pyritään pitämään ne sarjapainot ja pikkusen ehkä jopa kohottaa, niin sillä se lihasmassa säilyy. Ja hyvin semmonen maltillinen volyymi on treeneissä oikeastaan sekä kehityskaudella että dietillä, mutta dietillä varsinkin. Siihen ylläpitoa ei ihan hirveästi vaadita. Et nyt on selälle 3 liikettä, 2 sarjaa per liike. Ja ojentajille 2 liikettä ja 2 sarjaa per liike. Muistaakseni näin se oli. Ja sitten 4-5 päivän päästä uudestaan. Se riittää ylläpitoa oikein hyvin. Nyt oikeastaan niinku 5 kuukautta jo ollut vähän niinku dietillä. Välillä on tullut semmoisia taukoja, esimerkiksi festareita ollut kesällä ja sun muuta, että en ole hirveän sillään tarkasti ottanut tätä varsinkaan alkuosaa dietistä, mutta nyt lopussa täytyy olla vähän enemmän tarkkana, että en ole oikeastaan näin kireessä kunnossa varmaan koskaan ollut, niin kroppa on vähän ihmeissään, mutta kyllä se siitä. On vielä pieni loppurutistodieetti vielä jäljellä. Nyt justiin nostin kaloreita vähän tai jonkun verrankin lähemmäs ylläpitoa nyt viikko pari, että rupesi olla sen verran väsynyt kroppa, että kaloreita vähän ylemmäs viikkoja, sitten vielä loppurutisosdietille ja jos saisi vielä 3-4 kiloa pois, niin sitten olisi jo aika hyvä. Katsotaan treenin jälkeen tuolla posehuoneessa vähän kuntoa. Nyt vielä toinen sarja. Kasi vähintään tavoitteena.
Sen verran tiukka oli toi eka, että voi olla aika kovassa. Jep, samat toistot kuin viime treenissä. Eli ei progressio sen osalta. Mutta tuo eka liike oli kuitenkin taas uusi liikeohjelmaan, niin pienikin muuttuja vaikuttaa sitten lopputreeniin. Sitten on toinen ojentajaliike pushdowni tommosella mutkatangolla ja otetaan siihenkin yksi tommonen tunnustelusarja alkuun. Mulla oli tossa eka ojentajaliikke eli ton ranskalaisen paikalla, niin mulla oli siinä semmonen kapea punnerus ennen ohjelmassa, mutta oli pakko vaihtaa pois se, kun oli tossa sitä ennen on toi rinta-olka-hauistreeni, missä tulee punneruksia eri suuntiin, niin ei sitten ojentaja kestänyt enää tässä reenissä punnerilla, niin vaihan sen tuohon ranskalaiseen ja sitten toinen liike on tää pushdown. Näitä on 2 sarjaa, sitten mulla on vielä äsken katoin ohjelmaa, niin näiden jälkeen vielä 1 sarja niskan takaa tässä samassa taljassa, eli tässä tulee nyt 3 sarjaa ojentajia. Eli tosta niinku haetaan hyvä venytys ojentaa, eli iso kulma tuohon kyynärpäähän ja sitten ilman momentumia lähdetään painaa tonne käsisuoraksi. Sitten vielä 1 sarja tuolta niskan takaa. Pikkusen eri kulmasta kuin toi pushdown. Sitten vielä viimeinen liike selälle. Tää on tommonen vähän erikoisempi laite. Eli tossa on tommonen vastuskäyrän säätö. Riippuen mihin tappiin laittaa painot, niin sen mukaan se liike on sitten raskaampi joko venytyksessä tai supistuksessa. Ja mulla nyt tuolla ylätapissa suuri osa painosta tarkoittaa sitä, että
Se on täällä lähtöasennossa eli venytyksessä kaikista raskain ja kevenee ylöspäin, mikä on selälle oikein hyvä vastuskäyrä varsinkin tälleen niin kuin reenin lopussa, kun ei ole ihan hirveästi paukkuja edellä. Jossain liikkeessä tykkää ottaa tolleen osittaistoistoja perää. Tähän sopii oikein hyvin, koska muutenkin tuolla venytyksessä on se raskain, niin käy tähän liikkeeseen hyvin. Sitten toinen sarja samalla painolla. Tääkin on suht uusi laite, onkohan tää mulla 3. reeni tällä laitteella, niin tässäkin painot vähän vielä hakusessa, mutta rupeaa löytyy. Jep. Tääkin on vähän semmonen yläselkäpainotteinen, tai aika paljonkin yläselkäpainotteinen liike. Mutta tää menee vielä enemmän tonne trapsi-osastolle, eli epäkäspuolelle menee aika vahvasti tämä liike. Yksi liike jäljellä ja taka-olkapäälle eristävä. Taka-olkapäät ottaa kyllä kaikissa soudussa ja vedoissa aika hyvin osumaan muutenkin, mutta mä oon tykännyt tehdä tämmösen eristävän vielä loppuun tai joskus jopa reenin alkuunkin, mutta tää ei sinänsä syö mitään palautumiskapasiteettia hirveästi. Ei ole mikään hirveän raskas liike. Niin tää on kyllä aina joku taka-olkapääliike on kyllä ohjelmassa oikeastaan aina. Toinen setti vielä ja sitten on reeni siinä. Tässäkin nyt tuolla venytyksessä, eli tässä lähtöpisteessä, niin pysäytetään liike. Otetaan se momentumi pois siitä ja lähdetään lihaksella tekemään. Liike voi silti olla semmoinen suht räjähtävä, kunhan se lähtee lihaksella.